ja siinä tota, niin usein siellä rannassa. Mä olen siinä käynyt varmaan 1000 kertaa ainakin kerran takia. Kuka näin? Oli kaiva. Aina. Mutta tota, niin tää on niin ihan paikas. Niin se ei se. Se on väärin tota kaunus. Se oli sen vuoden ainoa kongetta, missä oli jolloaikana Suomessa. Sillä on maailma muuttunut. On se pikkusen muuttunut. Mä en muista, että tämä on hirveästi väkeä silloin. Se on juo, ei se pysty. Ei se ole hirveä mitään. Ei, en mä ajatella taas. Se oli tuolla Nokiallakin, missä me ollaan. Poris oli. Paljonko niitä Poris on ollut? Poris on jatkuvasti yli 20. Niin. Ei tarvitse pesiä siihen. Kaksi lintua koko kesä, mutta ei se pesi pesää ole. Kyllä nyt merimetsä on Pienäjärvellä jo. Juu, näin on. No se nyt ei ole varmasti.